olin Losissa ja se finaalipeli sitten ensi onti alut 3-1 tappiolla ja sitten noustiin siis jatkoajalla. Sitten kun tuo murvies pilli, niin päästiin tuulesta kentälle ja oikein hyvä lämmin viiris oli siitä, kun muutettiin kuntaa viimeinen peli ja saatiin kultamitalit. Jalkapallo yhdistää erilaisia ihmisiä ihan ympäri maailmaa ja niin kuin me tässä nyt tänään nähtiin, niin oli ihan huikeeta olla yhdessä treenata tyttöjen kanssa ja huomasi, että se rakkaus niin kuin lajia kohtaan, niin se saa tosi monet erilaiset ihmiset yhdistymään. Jalkapallo on antanut mulle uusia ystäviä, paljon uusia kokemuksia jalkapallon uralla. Ja mulla on tosi hyvin joukkuekavereet, kaikki tsemppaa toisiaan ystävällisiä, eikä kukaan kiusaa. Mäkin olen pelannut monessa eri maassa ja erilaisten pelaajien kanssa ja pelaajia tulee ympäri maailmaa eri kulttuureista, mutta jotenkin se futis vaan yhdistää. Et ei siellä kentällä mietitä, kuka on minkäkin maalainen ja mitä uskontokuntaa ja niin edelleen. Et siellä kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja ei tarvita kuin pallo ja pikku pala kenttää, niin kuin mekin saatiin täällä loistavat pelit aikaiseksi, kun muutama huipputyyppi vaan mukana ja pallo ja pidettiin hauskaa tossa.